Maanantain pikaisessa testipenkissä Kivikylän kotipalvaamon. Mikä toi on? Herdjyger. Oh, savu, mio, ko se on. Niin se taittaa olla. Aidon kiviuunin uutuus. Tadadadada. Kunkku, kinkku, pizza. Kyllä. Tämmöinen. Ja muistakaapa tilata kanavani. Painakaa sitä kellonkuvaa. Teille tulee aina ilmoitus, kun uusi video pärähtää tulille. Tai livet ovat tulilla. Minäpä repäisen pienen pastitelan tuosta ja ei kun makustelemaan. Nyt täytyy todeta, että kun nykäisin tämän testipalan pastitelan tuosta, niin pohja on jotenkin semmonen, siis ihan tuntunut kuin semmoiselle kumille. Ihan niin kuin olisin melkein repinyt pyyhekumia. No, kohta se selviää, mikä on maku. Joo. Tiedättekö, tämä pohja on ihan niin kuin semmoista tavallaan siis pyyhekumia. Näyttää ihan ok, mutta saa niinku jauhaa ihan urakalla. Nyt on kyllä kunkku-kinkku-pizzalle annettava aika alhainen arvosana. Eikä tää makuukaan kyllä mahdottoman mieltä myllertävä ole. Ja toi pohja on siis saa niinku todellakin leukaluut työskennellä. Arvosanaksi kunkku-kinkku-pizzalle 2/5. Kyllä. Menin tossa muutama päivä takaperin käymään kaupassa. Ja siellä olikin tällainen hyväntekeväisyys hommeli. Elikkä vähävaraisille ukrainalaisille perheille sai itse ostaa joko yhden jonkun ruokajutun tai sitten jopa niin kuin ihan täyden ruokakassillisen erinäisiä ruokahommeleita. Mä ostin 3 pakettia nakkia, leipää, jauhelihaa, karkkia ostin, mitähän mä kaikkea ostin. Yritin mahdollisimman monipuolisesti. Niin ihan tuli kuulkaas, voisin sanoa, että kokonainen kauppakassillinen evästä ja varmasti tarpeeseen. Ei mistään, ei noista peleistä, ei jos mitään voittaa, vaikka voittaisin mitenkään paljon rahaa, niin ei varmasti tuu noin hyvää mieli. Suosittelen, jos vaan on mahdollista. Varsinkin näin joulun alla, niin ihan varmasti on apua tarvitsevia ihmisiä. Tuli kyllä mahtava fiilis. Mutta tämmönen testin tynkä ja huomenna on itsenäisyyspäivä. Huomenna ei videoita tulekaan. Keskitytään itsenäisyyspäivän viettoon. Palataanpa loppuviikosta astialle. Täytyy todeta, että tosiaan, ehkä saattaa olla viimeinen kerta, kun ensimmäinen ja viimeinen kerta, kun minä kunkku-kinkku-kiekkoa ostelen. Tosiaan, tästä määrästä pizzaa lähti tollainen määrä täytettä. Tosiaan. Mitä? Hei, nyt käytän omaa oikeuttani hieman muokata arvosanaa 0,1/5. Kunkku kinkku kiekolle. Never ever again.